Nyt lähti, on tulossa karu. Se tuli meitä kohti, mutta vittu kääntyi. En kerran nähdä, mikä se oli. Mutta tota, karu on nyt perässä. Mitä? Joo, Kiia nyt vähän eksyi tuosta. Se hyppäsi tuosta ojaa yli, kun teki sen kymppikurvin. Oota, supi! Kiia tänne! Kiia! Tänne! Kiia! Kiia! Supi, ota kiinni! Mene! Se on Supi, Kiia! Mene, ota kiinni! Se mene! Ota kiinni! Mene! Joo, kyllä. No niin, kuka se ui? Menkää hake. Kiia tuolla. Mene hake. Siellä se on, mene hake. Hyvä karu, tuo tänne. Tuo. Hyvä karppa. Hyvä karu. Hyvä. Hieno poika. Hyvä karppa. Hienosti. Hyvä karu! Hieno! Hyvä! Hieno karppa!